What was it? Pojat, Poliver ja Ramses, lähetään katsoa sproutteja. Mitähän sproutteja tuolla on? Tämähän on Pojat. Mitä te koko ajan pitää olla jotain tekemässä siellä? Katsokaas pojat, siinä on pieni pala. Jenia. Lähdetään katsoa, mitä Jenia löytyy tuolta raapimaalta. Ramses ja Poliver. No niin, ja siinä sitten kunniakomppanian katsellus. Havrania puskee sieltä penkistä oikein urakalla. Hyvin on sproutannut Tsekinmaan lahja Suomelle. Ja mitä enemmän tullaan tänne penkin eteläpäähän, niin sitä isompaa on heinäkatteen alta. Katsotaan vähän lähempää. Tullaan tänne päähän. Varsin. Ja siinä on sitten toinen tsekkiläinen posliini Havel. Havelhan on tunnettu nimi tsekeissä. Ja sitten tää on ilo katsella artisokka Stepan. Katso oikein tätä penkkiä täällä on valtava määrä sprouttaja silleen tasaisesti. Sprouttausprosentti varmaan Stepaninkin osalta on 95. Aika hyvin. Ja siinä sitten yksi tsekkiläinen lisää. Marmoripurppura, Karel 4 ja Poliver. Vähän hienostuneempi versio Havranista. Ei ehkä niin robusti, mutta sen nähdään. No niin, ja hyvin on lähtenyt slaaviinkin kasvamaan. Tsekkiläinen Purple Stripe, raitapurppura, joka oli pikkusen pahan näköinen, kun se tuli. Oli morfologisia muutoksia, ei patologisia muutoksia. Nimittäin viime vuonna vielä kun oli maassa ja sadonkorjuu aikana, niin kova lämpö oli tehnyt niihin sellaista ambraisuutta. Elikkä. No niin, ja lisää tsekkejä. Tantal, joka on mahdollisesti Spanish Roha mukauma. Sen näkee sitten tänä vuonna tai vähän myöhemmin. Hyvin on lähtenyt kasvamaan ja siinä nähdään, miten se sieltä heinän läpi tulee oikein hyvin. On vaan kärsivällinen. Niitä on täällä vähän joka paikassa. No niin, ja siinä on vähän muutama päivä sitten, kun reotettiin, niin pääsee hyvin sieltä kasvamaan malliksi. Tsekkiläinen posliini Pseneski Palitsak, joka on kaikista vanhin tunnettu tsekkiläinen paikkakunnan nimellä kulkeva kynsilaukka. Pseneski Palitsak. Palitsak on tsekki ja tarkoittaa kova vartinen. No niin, ja sitten unohdetaan nuo tsekit vähäksi aikaa. Nimittäin tuossa tuli hehkutettua jo jossakin yhteyksissä, että Sumsikil oli taas Turbanian tunniste A1 kaikista nopein sprouttaaja, mutta kyllä tämä taisi jäädä vähän huomiotta. Kroatialainen nimeä Senkovec totteleva turbaani. Kynnet ei ollut mitenkään isoja, mutta nyt ollaan jo tässä vaiheessa, kun katsotaan, niin tämähän on tällainen iPhone 6 korkune ja mitähän siitä tulee korkeutta sitten. Voidaan tarkistaa, mutta hyvin lupaava.
Katsotaan millaisia raapeja. No niin, siinä on tunniste H8. Ei näy vielä mitään, mutta ollaan kärsivällisiä. Nää penkit oli vähän pitempään jäässä ja H8han on Spanish Roja ja siinä vieressä sitten on samanlajin idaholainen muunnelma Killarney Red. Nää hienohelmat antaa vähän odottaa itseensä, mutta no niin. Eiköhän tossa vappuna. Ja kukahan hienohelma se siellä on? Bruer Poliver ja tietysti Ramses. Eiköhän lähetä iltapalalle. Tässä saatte vähän. No niin. Mikäs niistä on hyvää? Sähän oot jytystellyt näitä melkein joka päivä.